Hyvää iltapäivää vaan kaikille ja kiitos kutsusta. Mä näen, että meillä kello juoksee, niin mennään aika nopeasti eteenpäin, mutta mennään aika ääriilmiöihin nyt tämän seuraavan vartin aikana. Eli otsikko tosiaan, kun epätoivo muuttuu vaaralliseksi, ja mä itse mietin tuota otsikkoa pitkään, kun se mulle annettiin, että se voi tietysti muuttua hyvin eri tavoin vaaralliseksi. Mutta keskitytään nyt tämän vartin aikana ihan näihin ääriilmiöihin, eli ääritapauksiin, ihan sen takia, että teillä olisi kuitenkin ainakin niistä sitten sitä tietoa. Ja eli toisin sanoen mennään radikalisoitumiseen ja kohdistetun väkivallan arviointiin. Mä oon itse työskennellyt keskusrikospoliisissa aikanaan yli 10 vuotta ja ollut paljon tekemisissä uhka-arviointien kanssa ja myöskin molemmissa osallisena tai asiantuntijana molemmissa meidän kouluampumistapauksissa. Ja tänä päivänä tosiaan on nyt sitten toiminut 7 vuotta psykologia- ja lakiasiaintoimisto psyjuridikassa erityisasiantuntijana ja edelleenkin teen töitä uhka-arvioinnin kanssa ja koulutan terrorismin psykologiasta ja niin poispäin. Mutta kaikki, jos ajatellaan tätä kohdistettua väkivaltaa tai terroristi-iskuja, niin nyt ensimmäinen asia, mikä pitää ymmärtää, se on se, että tämmöiset teot on äärimmäisen harvinaisia. Ja se on semmoinen asia, joka pitää kantaa aina mielessä, kun näistä puhuu. Mutta sitten kun mennään näihin, että mitä nämä teot pitää sisällään ja mitä edeltäviä ilmiöitä näistä teoista tänä päivänä tiedetään maailmalla lähinnä, niin kohdistettua väkivaltaa, on se sitten terrori-isku tai joku muu kohdistettu väkivalta, niin lähtökohtaisesti sitä aina edeltää harkinta, jolloin siis henkilö valitsee sen kohteen ja sen ajan, jolloin hän toteuttaa sen iskun ja myöskin todennäköisesti sen väkivallan muodon. Ja me tiedetään maailmalla tutkijoiden piirissä sekä niin kuin yleisien kohdistetun väkivallan tutkijoiden piirissä että terrori-iskun tutkijoiden piirissä se, että näihin liittyy erilaisia ennakoivia toimia ja ennakoivaa käyttäytymistä. Eli käytännössä katsoen, kun me seurataan sitä tapahtunutta tekoa sitten ajallisesti, kronologisesti jälkiviisaina taaksepäin, niin me voidaan todeta, että siellä on ollut tiettyjä merkkejä, jotka olisi ollut havaittavissa, jos sitä olisi esimerkiksi seurattu vähän tarkemmin. Mä menen siihen vielä sitten tuolla loppupuolella. Eli toisin sanoen, on kyse sitten terrori-iskusta tai muusta kohdistetusta väkivallasta, niin se harvoin on spontaania tai impulsiivista. Terrori-iskujen tekijöiden taustoja on viime vuosina ja vuosikymmeninä tutkittu maailmalla hyvin paljon. Pitkään ollaan oltu jo sitä mieltä, että tällaisilla perinteisillä väkivallan riskitekijöillä, mä oon tuohon laittanut aika radikaalisti, että niillä ei siis ole mitään merkitystä, kun arvioidaan terrori-iskujen uhkia tai todennäköisyyksiä. Eli sillä, että onko henkilöllä rikostausta, psykopatiaa tai päihderiippuvuutta, ei tämmöisessä uhka-arvioinnissa ole mitään sijaa. Eli radikalisoituneita esimerkiksi tämmöisten iskujen tekijöitä, yhdistävät tekijät, ne ei löydy sieltä persoonallisuudesta, ne ei löydy sieltä perhetaustoista, ne ei löydy sieltä sosiaalisista taustoista, mutta sieltä löytyy kyllä yhdistäviä tekijöitä sitten tämmöisestä subjektiivisesti koetusta, hyvin mustavalkoisesta ajattelusta ja ennen kaikkea kokemuksesta siitä, että on tullut väärin kohdelluksi tai jotkut asiat ovat väärin yhteiskunnassa. Yhdysvaltalainen tutkija uhka-arvioinnin tämmöinen Grand Old Man, voi oikeastaan sanoa Reed Milloy, on kehittänyt tämmöisen käsitteen tai tyypin oikeastaan profiilin kuin Violent True Believer. Mä en ole vielä keksinyt sille järkevää suomennosta, mutta käytännössä katsoen sillä viitataan henkilöön, joka on ajattelultaan hyvin mustavalkoinen, hyvin väkivaltaan viehtynyt ja joka vahvasti uskoo siihen oikeutukseensa käyttää väkivaltaa muita kohtaan. Siinä on sitten erilaisia alatyyppejä tämän Violent True Believerin alla, mitä voidaan identifioida. Mutta nyt yksi asia, minkä mä haluan teille täällä kertoa tänään, on se, että kun on tutkittu näitä toteutuneita iskoja, niin on pystytty osoittamaan, että hirvittävän usein joku tai jotkut ihmiset ovat olleet tietoisia tämän henkilön radikalisoitumisesta ja myöskin sen iskun suunnittelusta. Täällä on yksi tutkimus, jossa on todettu tämmöisiä, mä koko kautta esityksen puhun oikeastaan tämmöisistä yksin toimineista terrori-iskun toteuttajista. Ja täällä on yksi tutkimus, jossa heitä on tutkittu ja tutkittu sitä, että miten tietoisia heidän ympäristössään oltiin näistä suunnitelmista. Ja pystyttiin osoittamaan, että noin 83% tapauksia oli kiinnitetty huomiota heidän toimintaansa. 71% tapauksia läheiset tiedosti, että henkilö oli omistautunut tämmöiselle ääriajattelulle, ääriideologialle ja ääriarvoille. Ja reilusti yli puolessa tapauksia myöskin sosiaalisessa ympäristössä tiedostettiin, että henkilö suunnittelee tällaista
väkivaltatekoa ja vielä yli puolessa niin myöskin läheiset henkilöt, eli perheenjäsenet ties teon suunnittelusta ja myöskin siitä valmistelusta. Tämä antaa meille sen tiedon, että näistä ollaan usein lähipiirissä tietoisia, reilusti yli puolessa tapauksissa, joka tietysti antaa meille välineitä tämmöisissä tilanteissa, jolloin meillä herää ehkä epäilys tällaisesta asiasta, niin myöskin olla läheisiin mahdollisesti yhteydessä, mikäli muut asiat ja olosuhteet ja tilanteet sen sallii ja tarkastaa heiltä sitä tietoa. Yhtä lailla Saksassa ministeriö arvioi, että Syyriaan ja Irakiin taistelemaan lähteneen osalta ne yli puolessa tapauksia heidän perheenjäsenensä olivat tietoisia tästä radikalisoitumisesta. Nyt mä tuon teille tietoa sitten uhka-arvioinnista, joka on ihan julkista tietoa, että sinänsä on millään lailla salattua tietoa. Tämä on ulkomailla tehtyjä kehitysaskeleita tälle, että pystyttäisiin eri tavoin arvioimaan näitä henkilöitä. Ja niin kuin mä sanoin, ne perinteiset väkivaltariskitekijät ei ole tässä arvioinnissa ollenkaan millään sijalla oikeastaan. Näitä menetelmiä ja pitkälle kehitettyjä menetelmiä tällä hetkellä on 3, ja mä esittelen näistä tämän viimeisen, eli TRAP-18, minkä takia sen? No ihan sen takia, että se on ainoa näistä menetelmistä, jossa arvioidaan sen ihmisen käyttäytymisen kehittymistä väkivaltaiseen suuntaan. Ja itse koen lähes 20 vuotta tätä työtä tehneenä, että se on oikeastaan se kaikkein olennaisin arvioinnin kohteena oleva asia siellä. Katsotaan vähän, mitä se pitää sisällään. Käytännössä katsoen se perustuu empiiriseen tutkimukseen, eli tieteelliseen aineistonkeruun ja tutkimukseen yksin toimineista terrori-iskujen toteuttajista ja teoreettiseen tietoon terrorismin psykologiasta ja myöskin terrori-iskujen tekijöiden haastatteluun. Reed Milloy, joka etunenässä tätä menetelmää on kehittänyt, on hyvin monta vuosikymmentä jo konsultoinut FBIsta alkaen niin Yhdysvalloissa ja myöskin muualla Euroopassa ja muualla maailmassa poliisiviranomaisia näistä asioista. Tämä TRAP 18 koostuu 10 taustamuuttujasta, tai joita kutsutaan oikeastaan indikaattoreiksi, ja sitten 8 varoittavaan käyttäytymiseen liittyvästä muuttujasta. Ja nämä indikaattorit, tässä yksin, mä olen ottanut tähän yhden aineiston, jossa on myöskin sit arvioitu näiden esiintyvyyttä tämmöisessä yksin toimiviin terroristeihin liittyvät piirteet ja niiden esiintyvyys 111 radikalisoituneen terrori-iskun toteuttaneiden aineistossa. Että mä vaan luettelin sitä piirteitä, vaan näette samalla, että kuinka yleisiin on ollut tämmöisessä reilun 100 henkilön aineistossa, ja ideologinen viitekehys on, eli tämmöinen aatteiden kokoelma, jossa esimerkiksi sitten fantasioidaan ja tuetaan näitä terroristi-iskujen toteuttajia ja niin edespäin, niin on ilmennyt 100%, tuskin kellekään mikään yllätys. Muutokset ajattelussa ja tunteissa on näillä henkilöillä hyvin yleisiä, liittyy tietysti tuohon aatteellisuuden kehittymiseen. Epäonnistuminen ihmissuhteissa myöskin 84%. Henkilökohtainen katkeruus, moraalinen tyrmistys, tämä on usein liittynyt esimerkiksi turvapaikkapäätöksiin tai johonkin muuhun tällaiseen, nimenomaan siihen kokemukseen siitä epäoikeudenmukaisuudesta. Ja on kyse sitten kohdistetusta väkivallasta oikeastaan missä tahansa muodossa, niin hyvin usein se motiivi, jos nyt ajatellaan, että sieltä pitäisi yksi keskeinen motiivi löytää, niin hyvin usein se liittyy kostoon. Ja se, joka sitten kumpuaa tietysti tästä henkilökohtaisen katkeruuden ja ikään kuin tämmöisen moraalisen tyrmistyksen, että miten minua tai yhteisöäni tai kanssataistelijoita niin voidaan kohdella tällä tavalla. No sitten siellä on epäonnistumisia ammatillisissa tavoitteissa, riippuvuutta virtuaalisesta yhteisöstä, joka tarkoitetaan siis näitä yhteisöjä ja foorumeja, joissa ihannoidaan terrori-iskuja ja niin poispäin. Mutta näette, että esimerkiksi väkivaltarikostaustaa siellä ei kovinkaan monella ole tai mitään sitten epäonnistumista sitten ääriryhmiin liittymisessä. Eli nämä on pyrkinyt esimerkiksi liittymään ISISiin nämä henkilöt, mutta eivät ole siinä onnistuneet. Mutta se esiintyy vain melkein kolmannessa näistä tapauksista. Mutta nämä indikaattorit on sellaisia, että Reed Milloyn oma ohje on se, että jos näistä nyt esiintyy muutamia, niin kuin varmaan jokainen voi omassa mielessään miettiä, että nämä varmaan on aika yleisiä esimerkiksi niin kuin vaikka epäonnistuminen ammatillisissa tavoitteissa, niin olosuhteiden pakostakin näillä ihmisillä, jos kestä täällä tänäänkin puhutaan, niin että nämä itsessään, että näitä esiintyy, niin ei sinänsä vielä merkitse mitään todellista uhkaa tai vaaraa, mutta että ehkä ne merkitsee sitä, että sen jälkeen, jos ne esiintyy tämän varoittavan käyttäytymisen kanssa, niin viimeistään siinä vaiheessa olisi syytä huoleen. Mennään tähän varoittavaan käyttäytymiseen. Mä käytän esimerkkinä tässä vajaa vuosi sitten Berliinin joulumarkkinoille tehtyä iskua, jossa Anis Amri, joka oli siis tunisialainen vuonna 1992 syntynyt turvapaikanhakija,
kohdisti iskun Berliinin joulumarkkinoille ja sen seurauksena hän ajoi siis rekan sinne, jos muistatte, ja 12 kuoli ja 56 loukkaantui. Hän itse kuoli sitten 4 päivää tämän iskun jälkeen poliisin tämmöisessä tulitaistelussa, ja jossa hänet saatiin kiinni, mutta menehtyi sitten. Ensimmäinen kysymys, kun tehdään tätä, mietitään tätä varoittavaan käyttäytymiseen liittyviä muuttujia, on se, että se ihan A ja O näissä kysymyksissä on se, että viittaako henkilön käyttäytyminen siihen, että hän on ajautumassa käyttämään väkivaltaa jossakin tilanteessa. Ja ensimmäinen muuttuja, joka hyvin usein on näissä, eli 85% tässä edellisessä slaidissa olleessa aineistossa, niin läsnä, on tämmöinen vuotaminen. No, sillä vuotamisella tarkoitetaan sitä, että henkilö vihjailee ympäristöönsä, että hän tulee tekemään jotain merkittävää ja suurta. Eli esimerkiksi Anis Amrin osalta tiedetään, että hän kertoi ystävillensä ja tuttavapiireensä, että hän on valmis toteuttamaan velvollisuutensa ja ylisti muita edellisten terrori-iskujen tekijöitä ja vahvasti samaistui heihin. Ja myöskin sitten lopulta loi tämmöisen videon, jossa hän uhosi kostoa sitten vääräuskoisille. Eli tämä olisi tämmöistä vuotamistoimintaa, ei suoraan kohteeseen uhkamista, vaan edelleen ympäristöllensä eri tavoin viestittämistä siitä, että jotakin merkittävää tulee tapahtumaan. Tämä on myöskin nähty ilmiönä esimerkiksi meidän Jokelan kouluampumistapauksessa. Valmistelevia ennakoivia toimia, niin kuin sanottu, nämä ei ole impulsiivisia, harkitsemattomia tekoja, nämä on suunniteltuja tekoja. Näillä valmistelevilla toimilla on ihan oma psykologinen funktionsa, en ehdi menemään niihin nyt tässä tarkemmin, mutta niitä siis esiintyy noin 80% tapauksia. Yleensä ne liittyy just tämmöiseen videoon, manifestin kirjoittamiseen tai johonkin muuhun, jolla myöskin sitten edistetään sitä omaa samastumista tähän väkivaltatekoon ja tekijöihin. Fiksaatio oli 77% tapauksia, eli toisin sanoen esimerkiksi Anis Amrin osalta hän piti hyvin paljon aktiivisesti yhteydestä samanmielisiin henkilöihin ja kävi sitten myöskin täällä Berliinin joulumarkkina niin kuin paikassa näissä fyysisissä paikoissa ja siellä paikoissa, joista hän varasti sen rekan, niin useita kertoja sitten aikaisemmin. Et sillä fiksaatiolla tavallaan se on hyvä arvioida sillä lailla, että kuinka paljon sen ihmisen elämästä kuluu resursseja sen väkivaltafantasiossa märehtimiseen ja siitä haaveilimiseen, siitä teosta haaveilimiseen. Ja sitten me nähdään usein niissä semmoinen kehityskulku, että se vaan enemmän ja enemmän vie elämää aikaa siltä ihmiseltä ja siitä tavallaan tulee niin kuin se koko hänen elämänsä. No, sitten meillä on identifikaatio, eli samastuminen 77%. Identifikaatio ennen kaikkea tämmöiseen niin kuin taistelijamentaliteettiin, eli henkilö rupeaa näkemään itsensä tämmöisenä taistelijana ja väärin kohdeltujen puolesta puhujana, ja se saattaa saada erilaisia muotoja pukeutumisesta alkaen ja niin edespäin. Muistatte ehkä Andres Breivikistä olleita kuvia, jossa hän on tämmöisissä Israelin armeijan asuissa ja niin poispäin. Tämä viimeinen tehtävätoiminta onkin sitten jo huomattavasti harvinaisempaa ollut tässä aineistossa. Sitä on myöskin äärimmäisen vaikea ikään kuin koodata sitä muuttujaa, eli sillä on tarkoitettu lähinnä tämmöistä niin kuin henkilön epätoivoisia yrityksiä löytää jotain ratkaisuja asiallensa, esimerkiksi maasta toiseen nopeata siirtymistä ja kielteisten päätösten myötä niin erilaista niin kuin tämmöistä, jotenkin tämmöistä niin kuin elämästä luopumista ja niin poispäin. Mutta näette myös tuosta slaidista, että ei tämmöinen suora iskusta keskusteleminen ole näiden keskuudessa yleistä, eikä myöskään sitten tämmöinen niin kuin muu väkivaltainen käyttäytyminen. Ja Reed on ottanut tuohon sitten vielä tämmöisen energiapuuskan, joka kuitenkin nyt esiintyy hyvin harvoissa näistä tapauksista, että en itse pitäisi sitä merkittävänä. Mutta nämä 4 ensimmäistä, tämä vuotaminen, valmistelevat ennakoimat toimet tai joku viite siitä, että tämmöisiä on tehty. Ja sitten tämä fiksaatio ja tämä samastuminen ja identifikaatio on todella niin kuin merkittäviä tekijöitä näissä. No, summa summarum. Huomattavalla osalla näissä aineistoissa, mitä ulkomailla on toki muitakin tutkimuksia tehty, joissa näitä muuttujien esiintyvyyttä on arvioitu, niin huomattavalla osalla näistä iskun toteuttaneista niin on esiintynyt ainakin 1/2 näistä edellä mainituista riskitekijöistä, eli hyvin moni näistä. Tämä menetelmän kehittely on vielä siinä vaiheessa, että me ei uskalleta varmuudella tai Reed ei uskalla varmuudella arvioida sitä niin, että tämä nyt on validi uhka-arviointimenetelmä, joka aina osoittaa sitten nämä uhka-arvioinnit niin kuin ennusteeltaan oikeaksi. Tietenkään se on äärimmäisen haasteellista työtä. Väkivaltainen käyttäytyminen on dynaaminen muuttuja, se elää ja muuttuu henkilön elämäntilanteiden ja olosuhteiden kautta päivästä toiseen se riski ja niin poispäin tai se uhka.
Mutta kaiken kaikkiaan nämä riskitekijät, mitä äsken käytiin läpi, niin ne on samoja, joita me ollaan jo vuosia sitten tiedetty muusta kohdistetusta väkivallasta ja esimerkiksi kouluampumisten osalta. Meillä on pitkää, monen vuosikymmenen näyttöä oikeastaan jo siitä, että nämä on ne muuttujat, joihin kannattaa kiinnittää huomiota, kun arvioidaan jonkun ihmisen kehityskulkua väkivaltaiskuihin. Ja mun suositus teille on ja terveiset on se, että jos useampi kriteeri täyttyy, niin teillä on syytä olla huolissanne, varsinkin näistä varoittavista käyttäytymistä. Nämä on nimenomaan nimetty varoittaviksi käyttäytymiksi, koska ajatellaan, että samalla tavalla kuin Reed on ottanut semmoisen vertauskuvan, että samalla tavalla kuin sääennusteessa voidaan varoittaa runsaasta tai voimakkaasta merenkäynnistä ja myrskystä, niin nämä on oltava semmoisia varoittavia tekijöitä, mikä tulee väkivaltaiskuihin. Suosittelen silloin olemaan kyllä yhteydessä viranomaisiin ja vaatimaan toimia. Mulle ei ole enempää terveisiä tänään tässä lyhyessä ajassa. Kiitän teitä, mentiin pikajuoksulla läpi radikalisoitumisen ja terrori-iskujen uhka-arviointia. Nyt mä luulen, että meillä on hetki aikaa kysymyksiin, jos niitä tulee. En tiedä, en uskalla luvata. Kiitos. Joo.